Terveeks vuo. Mitä kannattaisi ottaa huomioon, jos me en ole tämmöistä, sanotaan, jonkunlaista raktoria, vaikka tämmöistä pikkuraktoria osto itsellesi. Niin tietysti ensimmäinen on vähän niin kuin auton ostossa, niin kyllähän ulkonäkö niin jonkun verran sanoo, että minkälaisessa käytössä se on ollut. Eli onko ruhjattu, onko ohjaamo. Ohjaamo sisältä siisti vai onko repaaleina ja se kertoo myös käyttötunnesta sitten ja renkaat onko revitelty kivissä. Renkaat on kuitenkin aika kalliit suhteessa ostoon noihin, vaikka ei tähän älyttömän kalliit näihin pikkureaktoriin on nuo renkaat siltikin niin. Ja on myös kohtuu hankalaa vaihtoa muuten noin itekseen. Kotona. Rengasliikkeeseen kannattaisi viiä. On joskus ollut vaihtamassa tuommoista ja on tosi iso homma. Aika savokka vaihto. Ohjaamon siisteys tietysti verhoilun siisteys ja onko ikkunat ehjät ja muut. Penkki ehjä, verhoilut ehjät. Niin ne on aika paljon jo toimikko kaikki laitteet. Pyyhkijät, semmoset, niin niihin toiminta kannattaa tarkistaa. Tietysti kaikki vaihevivut ja muut, jotta ne liikkuu ja vaihteet mennöö pialle. Ja erityisesti tuo nostolaite on semmoinen, jotta esimerkiksi näissä taavetessa moittivat sitä, että nuo nostolaitteet ei pello. Tai on ongelmia, että suuri osa niistä johtuu siitä, että huonolla huollolla on ollut. Ja siellä voi mennä sitten paskasta tukkoon nuo. Nostolaitteen siellä ne kanavat ja jummiventtiilit ja muut. Niin siitä kannattaa mahdollisuuksien mukaan selvittää, että onko öljyjä vaiheltu. Ja tosin se voi olla tämmöisessä vanhassa traktorissa aika hankalaa kyllä selvittää. Niin kun en varsinaisesti tästäkään oikeastaan tiennä, jotta on siellä jotakin. Tuolla on se vanha entinen omistaja on merkana, mutta ei sillä tavalla voi sanoa, että varsin sitä huoltokirjoa niin kuin autosta ei ole. Se monasti, niin, jos omistajia on vaihtanut, niin ei se kukaan oikeastaan välttämättä ole perilläkään, jotta onko sitä huolettu ja mitenkä on huolettu. Ja se on ihan sama sitten tietysti moottorin öljyt, niin ainakin jos tämmöisen ostaa, niin kannattaa heti vaihtoa nuo öljyt. Jos niistä ei voi kukaan oikeastaan varmuudella sanoa, että onko ne vaihdettu. Se on niin verran raktorissa kiittämä yleisilme sanoa, että onko mitenkin sitä on koheltu ja minkälaisessa käytössä se on ollut. Ja muista, että raktorille ei etä pyhää ajoa, se on työkone. Näin harrastuskäytössähän sillä ajellaan pyhäajoja, mutta noin työkonehan se on. Jos on kauhean rupinen ja sanotaan tuntuu, että vaihteet ei mene oikein pialle ja muuta, jotta ei oikein pello nostolaitteet ja muntit. Ehkä kuitenkin, jos ei ole itsellä mahdollisuuksia ja kokemusta niihin kanssa värkkimistä, ehkä kannattaisi jättää silloin kauppaan. Tää miettiä ainakin tässä sitten joku tuttu, joka osaisi niitä laitella. Niin pikkuraktoria kyllä aika paljon tarjolla, että ei kannata ihan ensimmäisemmänä. Vähän kahtoo tarjontoa ja eri merkkejä. Ja tietysti jos ottaa tiettyä merkkiä, niin kun minä etin tätä taavettia, niin se nyt on tietysti sitten eri juttu. Toki jos joku tietty merkki, joka on mielessä, niin sitten voisi esimerkiksi netistä niin löytyy noita keskustelupalstoja, joista voipi sitten kysellä esimerkiksi tiettyyn merkkiin keskittyneitä noita keskustelupalstoja, voi kysellä sitten vinkkiä ja ohjeita ja neuvoja, että miten kannattaa, niin kuin taavetillakin on taavettitalli nettisivut, josta löytyy sitten asiantuntijoita, sanotaan vanhoja huoltomiehiä ja muita, jotka on sitten erikoistunut ja sitten niin kun Taavetillekin löytyy esimerkiksi vaikka Pihlajaniemen Antero, niin
on niin kuin entinen taavetti huoltomies pitkäaikainen, ja sitä löytyy esimerkiksi osia, niin taavettiin löytyy. Mutta yleensä taitaa suurin piirtein, ainakin nuo yleisimmät merkit, niin osia sinällään niin taitaa kyllä löytyä, jotta jos ei Suomesta löydy, niin niitä monesti löytyy esimerkiksi taavetti Englannista. Tai netistä löytyy paljon osia. Siinä mielessä toki myös traktoripurkkaamoita on, joista löytyy sitten osia. Niin tuota. Siinä mielessä varmaan niin kuin aika harvalla merkillä tullut se, jos nyt ei ihan ultraharvinainen ole, tai hirmu vanha traktori, niin varmasti voi tulla sitten ongelmia. Mutta sanotaan 5-60 lukku, 70 lukku traktoriin, niin varmasti osia niin jostain kautta varmasti löytyy. Siinä mielessä se niin ossin takia niin aika harvoa kannattaa jätte ostamatta. Toki kannattaa selvittää mahdollisuuksien mukaan, miten kone pelloa, jos on vaikka koeajon mahdollisuus. Ja toki niin liikkeessäkin, kyllä se tietysti vähän kertoo, jos pihaamalla ajella on, niin vähän kertoo se, jotta miten se toimii. Mutta tämän taavetin, niin minä puhelimessa tämän ostin silloin. Se on tosin, hinta oli kyllä niin kohdalla, että ja on, käytännössä onkin kyllä ollut tosi hyvä, aika hyvä kuntoinen, sanoisin näin, sanotaan 82 vuosimallin traktoriksi. Toki piti muolata ja muuta, mutta muuten on normaali huollolla, niin on se levitty aika pitkä. Tässä nyt tuli vähän tätä traktor-asioa tuli, jotta palataan, kun tullaan taas lisää ideoita, niin toivottavasti tästä nyt edes vähän sen on apua, jos ottaa vaikka traktoria, vaikka mökkikäyttöön, niin haikailemassa. Tämmöinen pikkuinen minisarja, mutta palataan.